Haettapas puita. Päivä. Onpas pimmet. Lunssahan se iski. Koronatestin tein eilen, niin viivojahan sinne pätkähti. Oliko se eilen? Oli se eilen. Että. Tässä vähän nyt sairastuvalla ollaan. Lähin vähän puita hakemaan kuitenkin sen verran pihalle. Ja sitten otetaan uunipuita. Aamulla oli 20 astetta pakkasta. Tai aamu yöstä, kun herräili tuossa. Kuumetta on pitänyt sillä kolmessa kasissa, se on keekkuna, että ei sen enempää voi. Kuiten niin. Piässä humissa jo huimentaa kovasti. Ei mukaan. Onko tämä niinku... Taittaa tämä kolmas kerta, kun tämä meidän talloon tullut, vai liikö enemmän? En muista, onko itsellä kerran ollut, vai alko se jo kahdestikin? Kun kerran oli sitten se influenssa oli yhdessä. Tänään kyytetään taatia varita. Katsotaan nyt, kuinka pitkään tämä oiretti. Veto on kyllä poissa ja pian on kuin se Haminan kaupunki. Huippo ja huimenta. Niin, ajattelin, että kuvvoonpahan nyt pikkupätkä edes tänne. Niin. Eilen saan sen tietokone tyhjenneltyä ja... ja... asenneltua uudestaan sen. Sais sillä kokkeilla nyt tuota editointihommoa sitten. Että tulloko sitä hevohelvettiä. Mutta muuten tässä kyllä ei jaksa tehdä oikein mitään. Levon kanneltahan se on otettavakin. On se uuni lämmitettävä, niin ei palailu niinku ne russakat konsannaan. Joo, pitää jotain pätkiä tässä tänään koetto kuvaille. Kateilla sitten suopiko niitä mitenkä yhdisteltyä yhteen. Vaihtoehtoja on tuossa koneella muutamia, että millä minä ruppain tekemään. Se on se ClipChamp, mikä tuossa on tuossa Windowsissa. Se on minun mielestä aika näppärä oloinen, mitä nyt on tutkinut. Ja sitten on se CapCut ja tuo... Mikä saatana se on? Shotcutko se yksi on? Että niiden väliltä pitää ruveta kahtomaan. Semmoista peliä. Joo, nyt uunin lämmityksessä. Tuokki pumppu pitäisi tyhjentää, kun jäätä niin perkele. Pannaan puita uuhun. Näreet.
Mielenkiintoinen. Laittanpas joku kaliikka. Aarinko sitä vähän paistellaan. Ei tuo lämmitä. Talaavista on. Joo, pitää vielä joku puu ottaa. Lämmitellä uuni loppu. Eipä siinä. En tiedä mitä päivää minä toivottaisin tässä, kun päivättiin niin sekaisin. En tiedä milloin valmiiksuan tämän sitten. Koitan nyt tietokoneella tehdä ensimmäistä kertaa eläessä yhden videon valmiiks. Katsotaan mitä siitä tullaan. Joo. Mä palaan tähän asiaan. Aiku hei.